Nyt se tulee. Tuleeko? Tulee. Tuleeko? Tulee. Istu alas. No, eikö sitä pitäisi mennä portille vastaan? No, istu alas ja nouset sitten vasta ylös, kun... ettei näytä niin epätoivoiselta. Ai jaa. No hei! Hei. Opsista. Kotiterapeutti Minttu Pulkkinen, päivää. No hei ja päivää ja tervetuloa. Kiitos. Mailiis Kettunen ja Herkko. Niin, usein käy niin, että syyllistetään sitä partneria. Ei osata sanoa, että minun on nyt paha olla, vaan puretaan se siihen kumppaniin ja usein ihan alitajuisesti. Elikkä mä olen nyt täällä auttamassa teitä itse auttamaan itseänne. Eli mä teen näitä terapia, kotikäyntejä, konsultoin sen tilanteen ikään kuin. Ja autan sitten sitä paria aukaisemaan sen keskinäisen kanavansa. Ja nyt jos teistä sitten tuntuu siltä, että te tarvitsette useamman näitä terapiakäyntejä, niin se on täysin luonnollista. Mutta mä voin heti suoraan ja positiivisesti sanoa, että useimmiten tää kertakäytti kyllä riittää. Jaa. Herkko, kaada siitä sitten kahvia. Ah, kuulkaa, kiitos vaan, mutta mä menisin nyt ihan mieluiten suoraan asiaan, eli tähän terapiaan, kun joskus... ne tilanteet on sen verran kinkkisiä, että on parempi, että ollaan kaikki aistit keskittyneinä siihen tilanteeseen. Jaa, okei. No niin. Jos me nyt vaikka aloitetaan sillä, että molemmat sanoo ääneen sen, mikä päällimmäisenä kumppanissa ärsyttää. Ai nyt heti vai? Niin. Ai nyt heti vai? Niin. Sä toistat ittees. Toistanko? Toistat. Se toistaa itseään. Se ärsyttää. Toistanko? Ai jaa, en toista. Toistat? En toista. Jaano voi olla. Jaano voi olla. No, olisiko jotain muuta? Niin kuin mitä? No kertokaapa vaikka viime viikolta joku tilanne. Niin kuin mikä? No, joku tilanne, kun jotain tapahtui. Kun kumppanissa jokin ärsytti. Siis joku tilanne. Ai Herkku muistaa tilanteen. No, kerros. No kun oltiin valkkaamassa uusia puutarhakalusteita, niin se sanoi, että ei oteta sitä keinua, vaan otetaan ne muoviset. Niin. Kun oltiin valkkaamassa uusia puutarhakalusteita... Mikä siinä tilanteessa silloin ärsytti? No kun se sanoi jo ennen kuin ehdin ehdottaa. Ehdottaa mitä? Että otetaan se keinu. Voi hyvä luoja sentään, oisit ääneen sanonut. Mitä? Niin, että otetaan se keinu. Niin, niin. Niin, mutta kun en ehtinyt, kun se tuli siihen sanomaan, että sitä keinua ei oteta, vaan otetaan ne muoviset. Että sitä keinua ei oteta, vaan otetaan ne muoviset. Että sitä keinua ei oteta, vaan otetaan ne muoviset. Ja niin. Sitä keinua ei oteta, vaan ne muoviset. Et siis niin kun et ääneen sanonut tai maininnut sitä, että olisit nimenomaan halunnut sen keinun. Niin, ois tavannut leipäläpäs. No en minä nimenomaan sitä keinua. Mutta toivoit, että olisitte ottaneet sen keinun, mutta et sanonut sitä sitten ääneen. Niin, niin no en minä nimenomaan sitä keinua. Oi hyvä luoja. Kun en ehtinyt, kun se tuli siihen sanomaan, että ei sitä oteta. Ja se näki, kun minä istuin siinä ja... se näki, kun minä istuin siinä ja se tuli siihen sanomaan, että ei sitä oteta. Niin? Niin, niin tuntui, että se haluaa tahallaan loukata. Siltäkö sinusta tuntuu? Tuntui, että se haluaa tahallaan loukata. Just joo. No, tämähän on kerta kaikkiaan hedelmällinen keskustelu. Kun heti löytyi se tilanne, se arkipäivän kitka. No miten se on? Halusitko sinä häntä loukata?
pikkasen sivaltaa. No, niin. Arvasin. No mitä luulet? Mikä tällaisen halun sinussa sit oikein laukas? No ehkä esimerkiksi se, kun se keräs viikolla viinimarjat, niin keräs riipiä, vaikka on sanonut, että Terttu Tertulta. Hoho. Niin kun toive on, että keräis Terttu Tertulta. Kun mä laitan ne pakastimeen, niin se on sitten yhtä nuhjaa, kun se kerää riipien. Ai jaha. Siis näin. Kerää kippoa, mitä irti lähtee. Niin teet. Ai jaha. Ja sä oot sanonut hänelle tästä nuhjaamisesta. Just jo, eli oot joutunut useamminkin kuin kerran sanomaan tästä nuhjaamisesta. On jo vuosia. Ei pidä paikkaansa. Pitää. Ei pidä paikkaansa. Taas se toistaa itseä. Kuuletteko te, kun se toistaa itseä? Enkä toista. Toistat. Enkä toista. Toistaa se. Enkä toista. Toistaa se. En toista. No, voitaisko kuvitella, että ensi kerralla sä keräisit ne viininmarjat sillä tavalla niin kuin Terttu Tertulta. Jos hänelle kerran nyt tulee siitä parempi mieli, niin voisitko ajatella, että sen verran joustasit? Kun on nimenomaan nämä arkielämän kitkat on niitä alkuunpanijoita eroprosessissa. Ja eroprosessi on yleensä huomattavasti pidempi kuin mitä yleensä luullaan. Et periaatteessa se alkaa jo alttarilta, jos ei olla varuillaan. Eli aamenesta alkaa ero, jollei sitä liittoa huolleta. Ja nyt näyttää siltä, että teillä on täällä nyt jonkunlainen homevaurio. Että pitäisi ikään kuin laittaa perustukset remonttiin. Että oletteko te nyt valmiita siihen? Että kun pitäisi ihan nyt alusta alkaen opetella, miten sitä puolisoa lähestytään. Eli tavallaan opetellaan uudestaan se, että silitetään sitä puolisoa myötäkarvaa. Ja niin se turkki kiiltää. Minä olen aina halunnut kissan. Mitä? Minä olen aina halunnut kissan. Minä olen allerginen kissoille. Et ole nyt vasta keksit. Varmasti olen allerginen. Et ole nyt vasta keksit. Astma voi tappaa. Ei ole kukaan yhteen kissaan kuollut. Se haluaa hankkia kissan, vaikka se tietää, että astma voi tappaa. Ei ole kukaan yhteen kissaan kuollut. Huomaatteko te, että tämä lähti nyt ihan väärille raiteille heti alkuunsa? No niin, lähti. En ehtinyt ehdottaa, kun heti tyrmäs. No kuulkaas nyt. Nyt puidaan tämä tilanne ihan tässä näin. Eli nostetaan se kissa pöydälle. Tuntuu siltä, että sä oot pikkasen dominoiva. Siis hän sanoi haluavansa kissaa. Onko sä kauan halunnut sitä kissaa? Jo vuosia on halunnut. Ja hän sanoi olevansa allerginen. Eli voisitko kuvitella joustavasi? Se valehtelee. Olen allerginen. Varmasti olen. Se valehtelee. Älä valehtele, en valehtele. Se valehtelee. En valehtele. Valehtelet? En valehtele. Valehtelet? En valehtele. Voitaisko kuvitella, että sä menisit allergiatesteihin? Ilman muuta, jos hän maksaa sen testin. En maksa. Maksa se testi, niin heti menen. En maksa. Menen heti, jos maksat. Ei tulisi mieleenkään. Maksa se testi. Ei tulisi mieleenkään. Maksa se testi. Ei tulisi mieleenkään. Siis on ikitsä, se toista saa hakea. No siinä vieressä istuu. Huomaatteko te, kuinka tää nyt ihan riistäytyy käsistä? No huomataan. Sen takia me teille just soitettiin. No siinä vieressä istuu. Joo. Olisiko teillä jotain neuvoa? Kun te olette nyt vaan istunut siinä ja saanut meidät riitelemään kahta kauheammin. No, terapia, pariterapia, tää kotiterapia. Olisiko mitään käytännön neuvoa? Niin ei, kun siis tämähän perustuu nimenomaan tähän parien kahden keskiseen keskusteluun. Niin kuin miten? No siten, että keskustelette ja keskenänne otatte esiin näitä tilanteita ja puitte ne. Niin kuin miten? No siten, että te keskustelette ja keskenänne otatte esiin näitä tilanteita ja sitten puitte ne. No mihin me teitä sitten tarvitaan? Mä olen tulkki. No meistä ei kumpikaan kyllä puhu mitään muuta kuin suomea. Mutta ettepä puhukaan, kun kaikki tilanteet päätyy konfliktiin ja riitaan. Miten niin? Ette te meitä tunne? Aivan, en tunnekaan. No mitä te sitten tuutte tänne neuvomaan? Tuutte tänne ja alatte valistaa, se on kuulkaa kauhean ärsyttävää.
Aivan. Mutta nythän me voitaisiin analysoida tämä tilanne, että miksi se on sinusta ärsyttävää. Mikä? Ai, että te puututte? Niin. No kai se nyt on normaalia, että ärsyttää, jos joku ulkopuolinen tulee ja puuttuu asiaan, josta ei mitään tiedä. Aivan, mutta miksi hän näin on? Siis miten? Että ärsyttää, että ulkopuolinen puuttuu. Siis te kysyitte tota just äsken, ja minä vastasin. Ettekö kysynytkin äsken tota ihan samaa asiaa? Niin katsokaas. Alatteko tekin nyt toistaa itseänne? Se alkaa kuulostaa samanlaista kuin sinä. Niin katsokaas. Taas te alatte toistaa itseänne. Te alatte kuulostaa samanlaiselta kuin Herkko. Sanoinko mä ton äsken? Ihan kun mä olisin sanonut ton asian just äsken. Minäkin alan toistaa itseäni. Kuulkaa, te saatte meidät ihan sekaisin. Siltäkö tuntuu? Kuulkaa, lopetetaan nyt tää kotiterapiatunti tähän. Kun minusta tuntuu, että asiat oli jotenkin paljon selkeämpiä ennen kuin tää alkoi. Siltäkö tuntuu? Kun te saatte meidät ihan sekaisin. Taas mä toistan itseäni. Herkko! Niin toistat. Niin toistat. Sanoinko minä äsken kaksi kertaa saman asian? Sanoit. Sanoit. Arvaas mitä? Just nyt muuten tajusin yhden asian. No. Hirveesti on mennyt energiaa, kun on aina yrittänyt miettiä, että miten asettaisin kysymykset sillä lailla, että et vois kahta kertaa peräkkäin antaa samaa vastausta. Että on aina yrittänyt sillä lailla asettaa kysymykset, että et vois uudestaan antaa sitä samaa vastausta. No, olen kuitenkin aina tehnyt niin ja nyt vasta sen tajusin ja jotenkin se on vienyt kauheasti energiaa ja tehnyt minut ärtyiseksi. Siltäkö tuntuu? Ei. Nyt se kuulostaa ihan teiltä. Kuulostanko? Kuulostat. Kuulostanko? Kuulostat. Kuulostanko? Kuulostit. Olisiko parempi nyt lopettaa tämä terapiatunti? No jos teistä nyt tuntuu siltä, että asiat alko jo hitaasti ikään kuin selkiintyä. No ei nyt oikeastaan, mutta... Aivan. No Herkko, oisit sä vielä halunnut jatkaa? No jaa. Sano Herkko kyllä vai ei? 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 Herra Jumala, Herkko, kyllä vai ei? Kyllä vai ei? Kyllä. Ei. Hyvä. Nyt kaada sitä kahvia. Jäättehän te kahville. Sanokaa kyllä vai ei? No jaa. Herra Jumala, kyllä vai ei? No jaa. No, kyllä. Hyvä. Nyt meni hammas. Tortussa oli oksan pala. Onko sanonut siitä riipimisestä jotain? Terttu Tertulta, please. Please. Kuinka monta kertaa pitää sanoa? Olen ottanut Terttu Tertulta. Älä valehtele, kun se näkyy, että ne on riivitty. Olen ottanut Terttu Tertulta. Nyt jos meni hammas, niin maksat. En maksa. Maksat? En maksa. Maksat? En maksa. Maksat? Onks tää nyt se teidän uusi puutarhakalusto? On. No Herkko, mitä sä luulet, auttaisiko se, jos te veisitte tän takas kauppaan ja ottaisitte sen keinon tilalle? Jaa. Voi olla. Jaa. Voi olla. Jaa. Voi olla. Jaa.